No niin, eli nyt mulle tuli tämmönen paketti ja mä oon lähettänyt Finns Fishing. Laitetaan nimi ruuttu ja tämmöset frokeja on nämä. Eli vähän niinku ne popperitti, niin pintakalastuksessa. Ja ne on käsiin tehty. On kyllä hienon näköisiä. Siellä on toinen vielä. Ja Finns Fishingillähän tullaan näitä myyntiin, jossa on se ihan verkkokaappo, että se on suunniteltu. Semmoset frokit ja nämä laitetaan sitten testi jollain videolla ja näin poispäin. Joo, nyt on uusia jikejä. Siellä on vaikka minkälaista kuule. Näillä lähellä nyt niin koettelemaan, että mitenkä se, mitä se kuha sanoo. Ja nyt kun jikihommia peette, niin heitetään ja otette, että se mennään pohjaan. Ja sitten 1, 2, 3 pyöräytystä aina. Ja otetaan sitten sen jälkeen, että se laskee pohjaan. Tuos 1, 2. Lasketta 1, 2, 3. Nyt oli tärppi. Vittu kun en kerennyt vetää sitä. Onko nyt kiinni? Taittaa olla. Ainakin tärppi. On siellä kala. On, on. Vittu se on kyllä outo, kun se tuli joku tukki. Se on tommonen niinku... Perässä tulisi joku saatana tukki. Sieltähän se kuha tuli. Vähän alemmasta näkyy. No, se pääsi irti. Se oli... Oli jo alamittainen, niin ei sen puolella. Tosiaan tuommoinen. Nyt laitan tuohon tuommoisen värikoukun lomihaara. Tilanne. Päällä. Nyt! Kaasokke! Ai. Nyt tuli hyvän kokoinen kuha. Ja tällä omaa tekemällä viritelmällä. Kolmiharra koukku vaan tuommoseen jikki. 58 senttiä. 1,9 kiloa. Jotain on virvelin päässä. Onpas pieni. No se pääs pois iteksi. Niin minä suoraan piästä on pikkuset tuossa veessä. No niin. Täällä pitäis. Pieni.
Pien. Tuommoisen punaisse. Eilen ostin noita jikejä. Tai ostin vaikka minkälaisia. Nyt! Nyt taattella isompi. Ehkä.